Ja, farligt. En bra räddning där. Mycket nära Västergård. Stenberg. Ja, de har ju lekstuga här. Oj. Ja, riktigt skick. Västergård, är det bra? Ja. Istället så gör man mål för den där. De tar skotten jämna, matchen jämn, tycker jag. Men som sagt, backarna där får han. Ja, vi ser det är viktigt för Växjö att få ut pucken givetvis då. 1 minut kvar i box. Ja, där sitter den. Ja, det var tufft där utan man kan ju inte täcka bort där utan Västergård får den i fritt läge och ringer. Är det bra? Oj, full fart. Får han hjälp? Ja, så här. Oj, vad vackert. Ja, det är en riktig måltjuv. Nummer 22. Max Västergård som sätter pucken. Ringer. Sterner. Ska man hitta Stenberg där ute. Oj, så vackert. Ja, deras powerplay som jag sa där. Man ska inte låta Frölunda få för många sådana så att där kanske. Där ja. Oj, snyggt spelat. Oj. Mycket vackert spelat. Helt plötsligt pucken lös. Rudden. Västergård först på den va? Ja, så tror jag det är avgjort väl. Ja, det var det. Sätter han pucken i nät där. Ivar Stenberg och blir då 2-målsskytt idag. Magnusson. Karlberg. Oj. Pucksan. Det är ju rätt gubbar som får dem. Chansen igen, Djurgården där. Eller Västergård som är snabb, som får chansen. Ja, ska vi se där. Det blir mål. Pekar på mål där, men ja. Man hinner med ett skott till där. Det gör man nog. Västergård. Ja, där sitter pucken i nät. Efter kanske en lite mindre bra match, men så avgör han Viktor. Ylivoimaa ottelussa, jossa joukkue on alta vastaaja, niin jostain pitäisi myös jo tehdä. Kotajärvi laukoo. Nyt on jäänyt Kotajärveltä aika monta laukausta blokkeihin, mutta tällä kertaa Max Westergård kaivaa kiekon esiin ja peli on 3-0. Westergård ottaa revanssin. Hänellä oli loistava maalipaikka ensimmäisen erän viimeisillä sekunneilla. Silloin ei vielä osumaa tullut, mutta nyt tulee ensin Kotajärven laukaus. Pysähtyy blokkiin, mutta Westergård etsii kiekon sieltä ja nostaa sitten nätisti aivan ylänurkkaan.
Suomen 3. maali ja 3 eri pelaajaa on päässyt maalin makuun. Marius Määttänen, Norjan maalin tekijä. Westergaard, hieno syöttö maalin edustalle ja peli on 5-1. Rasmus Pakarisen super ja 3. tehopisteensä tähän otteluun. Eilen vielä katsomossa, mutta veikkaisinpa, että lauantaina Latviaa vastaan ei ole katsomossa tämän pelin jälkeen. Hienosti Westergaard tarjoilee ja Norjaa vastaan liekeissä ollut Rasmus Pakarinen on lähellä tehdä jo turnauksen 3. maalinsa. Uusi yritys Westergaardilta ja nyt on sitten tyhjä maali. Ja se tietää sitä, että Suomi siirtyy tässä pelissä johtoon. Itse kuin Orpanen lyödä karat sisään. Mainio startti Suomelle. Westergaard tekemässä esityötä ja kiekko tulee Kaparsin läpi. Westergaard pääsee toki paraatipaikalta laukomaan, eli on siinä tarvitsee järkyttyä. Jos se saa samanlaisen otteen tästä pelistä kuin mikä sillä oli ennen maalia, niin ei tässä pitäisi olla ylimääräisiä huolenaiheita ja siinä tulee mahdollisuus nopeaan kuittiin. Aivan liekeissä on tällä hetkellä Eetu Orpanan ketju. Peli sillä asenteella, ettei muuten istu poppareilla enää yhtä ainutta ottelua. Teki siinä pelissä tehot 2+1 ja nyt Westergaardin älykkäästi. Pärssinen lyö kiekkoa päätyyn kanssapelaajien jahdattavaksi. Pieni epäröinti siinä suomalaispuolustajalta, mutta Suomi saa kiekko riistettyä. Westergaard laukoo! Mieletön alku tälle pelille ja mieletön alku. Hienosti riistää Piiparinen kiekon keskialueella. Suomi kääntää pelin terävästi. Orpana lähettää Westergaardin vauhtiin ja Westergaardin laukaus uppoaa Kufterinsin ohi. Uppoaa oikeastaan Kufterinsin läpi, puikoistahan se menee. Orpana nostaa omalta alueelta ulos. Pakarinen on siellä riistämässä kiekkoa, riistääkin sen Suomelle. Ei tule Pakariselle maalia, mutta Jesse Pärssiselle tulee ja taitaa tässä Pakarinen pisteille päästä perheestä. Westergaard rouhi ensin, sitten tulee Pakarinen ja riistää kiekon ja Westergaard ja Pakarinen ovat kyllä olleet ihan lyömättömässä liekissä tänään ja nyt kyllä Westergaard on noussut.